Teemu Keljo, CrossFit-kone Pirkkala, French Throwdown 2026 Qualification Event 1. Tää jää nyt tähän, mutta jos tästä nyt joku tulee eestä tai jotain, niin voi sanoa, että ei tällä nyt niin väliä. Toimitsijan pöytä. Joo, toimitsijan pöytä. Kunnon setupit. Joo. Haluatko sä mennä sieltä? Kiitos. Moro. Moro. Pääsee varmaan. Joo, pääsee siitä. Mut saa tosta jos kiertää tonni, tostakin mennä. Ei se. Tuolta jos menee niin haittaa. Laitaanko päälle? 10 sekkaa. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Mene! Kometa. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nice. En halua luoda mitään painetta, mutta Koskisen Toni teki tän lajin just ja se veti tasan saman tuloksen kuin sä, niin olisi aika vetää vähän paremmin. Aha. No niin. Hyvä. 6 sekkaa edellä. Joo. Sori, mä Ei anna. sun varpaan. Joo, astu vaan merkkaa ja sä puhut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ai vittu, sori. Tää mitä on nolla. Ai niin vittu. Totta. Soutulaitteen nollaa. Sori Teme.
257. 10 sekkaa eellä. Laskeksä? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hyvä Teemu. Se on moro. Kama. 14 sekkaa eellä oot. 1, 2, 3. Viimeksi aloitit tähän aikaan ringmasalopit. Anna mennä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hyvä, 15 sekkaa eellä. Joka kierros tulee etumatkaa. Amate mee. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyt oli viimeinen. Sama Teemu, 7,5 minuuttia menty, puoliväli. Come on. 11 plus. Se on taas se 15 sekkaa.
Oot teillä. Kaksi, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hyvä. Hyvä. Kamaa. Reilusti edellä, 20 sekkaa. Lauta ja 20 sekkaa edellä. Hyvä. Hyvä Teemu. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 minuuttia täynnä, 5 minuuttia jäljellä. Hyvä Teemu. Sama grindi päällä. Ei tarvitse kiristää, nyt vaan grindaan tuolla. Kyllä. Kiristää yhtään, on niin paljon edelleen. Ollaan vauhdilla tää saa. Tää voitat jälleen ja niin kuinka paljon kiristää lopussa. Tästä voi tulla jopa vuoden suoritus. Kyllä. Mietit pääsit vaan, että olisit face to faceissa Jellen kanssa. Hyvä äijä. Reilusti edellä, puoli minuuttia. Puoli sairasta. Juu. Sairasta Teemu. Hyvä äijä. Kamat Teme. Tanko kiinni. Otat puoli sairasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, just noin. Näin tuolla kaupan. Hyvä Teemu. Hyvä. Otat puoli sairasta. Ei tarvii yhtään kiristää. Vaan miettinyt siihen, että näin aina aikataulu. 3 minuuttia jäljellä. Seuraava kierros on puolella. Aina muut rusterit nopeasti pois. Sen jälkeen pikkuun. Sen jälkeen mennään. Sen jälkeen aletaan niinku katsoa. 11, 12. Kama. Nyt Teemu. Nyt on aika. Ja kiinni. Nää on ihan iloisia suuntaan. 1,
2, 3, nice. Kamottee mee. Anna mennä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Hyvin tulee. 8. Hyvä! Nyt Teemu. Kamali Harekka, anna mennä. Nyt mennään! Ole helvetin hyvä aikaa, nyt vaan pidä. Paljon aikaa. Aikaa on vielä minuuttia 20 sekkaa. Ei jumalauta Teemu, nyt tulee kova. Annat mennä. Nyt annat mennä. Nyt tulee kova. Minuutti jäljellä. Minuutti jäljellä. Nyt tulee Teemu. 7 kaloria vielä. 6. Saman tien kiinni. 40 sekkaa. Paljon 40. Come on. Nyt mennään! Ota kiinni! Oot puoli minuuttia eilen vieläkin itseäs. Kama eläin. 2, Yes. 3 Ja sitten kiinni. 20 sekkaa. Puskene. 1, Nyt kaivatte me. 2, 3, 4, 10 sekkaa. 5, 6, 7, 5 sekkaa. 8. Nolla. Aika. Hyvä, ei oo ehtinyt. Ei vittu. Hyvä. Lopetan kamera. Joo.